Hei, mites pitkään sä oot tota kännykkää nyt oikein ropattanut? No en kauan. Mä olen pääsääntöisesti uutisia tässä. Että... 3 tuntia tota laitetta. Sitten tulee hirveä sinivalomäärä. Menee yöunet sekaisin ja kaikki. Siis käy jossain pihalla tai jossain. Ei kannata ropata. Mut sä oot nyt räpeltänyt koneita aamusta asti. Ei se ole sama asia. Mitä? Ei! Ei! Oh! Sinäkin. No ei se nyt ole sama asia. Hei, ootko tulossa? Joo. Siellä on hyvä syyskeli. Lähdetään kaupungilla käymään. Joo, siellä on aika lämmin keli. Ei, et sä nyt tolla tavalla voi lähteä. Oikeesti on kylmä keli. Nyt takkia niskaa, hyvä mies. Ei, tolla tavalla. Takkia päälle. Ja oikeesti näpit jäätyy. Näpitäätyy. Pipo, korvat. Noin. Ja hanskat. Nyt mennään. Meinaat se lähteä tolleen sitten. Ettei se pärjää sitten sinäkään. Ei nyt ole sama asia. Tässä on siis ihan loistavia yksityiskohtia tässä kuvassa. Ihan semmoisia niin pieniä juttuja, mitkä näyttäisi. No niinpä on. Hei. Et sä voit toisen kädestä ottaa. Toiselle ihmiselle voit olla paha mieli. Mutta otetaan sinäkin minun kädestä itse. Ei, mutta ei se ole sama asia. Siis se koko pelin täydellinen kulminaatio piste oli sen maalin ihan helkkarin hieno peli. Ei se päästänyt mitään. Mitä sä tolla tavalla kiroilet? Mitä nyt ihmiset susta ajattelee, kun sä tolleen puhut? No, kiroilethan se sinäkin. No ei se sama asia, Pitäisikö sun lähteä nukkumaan pikkuhiljaa siitä? Tuu nyt päivän huomenna, katsotaan tää leffa myöhemmin loppuun. Ei tässä mitään, kyllä minä jaksan tää vielä katsoa. Ei tässä nyt niin paljon asiaa täyttää. Aivot tarvii unta, lepoa. Mä katsotaan vielä loppuun, vedän tossa pizzaa, kun tukasia kohta. Ihan selvästi sä aukuttelit äsken. Mä aukuttelet tässä sinäkin. Ei se ole sama asia. Hei, meillä on nakkeja. Mä oon koko viikon tehnyt mieli kuule hodaria ketsupin kanssa. Hodaria ketsupin kanssa? Siis, tajuuksä paljon sinä niin kuin pelkässä ketsupissa on lisäaine? Tähän se on niin kuin, se on ihan pelkkää lisäaine. Ja siis hodarit, nakit, eihän se ole mitään muuta kuin suolaa ja kolesterolia. Siis en todellakaan. Mieti vähän mitä niinku suuhun oikeasti laitat. Helkkarin epäterveellistä. No ei se nyt hirveän terveelliseltä näytä tuo sinun kannannos. Ei nyt ole sama asia. Kiitos, Hannemus.fi.